Tervetuloa Startup-sijoituspodcastiin ja tällä kertaa meillä on täällä 2 perustajaa yhtä aikaa. Me ollaan saatu tänne Call Company AI:n jengistä Nuutti Räisänen, tervetuloa. Kiitos paljon, mukava olla täällä. Sä oot toimari, eikö näin? Jep, kyllä, juurikin näin. Ja sitten Niko Virtanen, toinen perustaja. Joo, kyllä vain. Joo, kohta päästään vielä enemmän tutustua teidän tiimiin ja kuule siitä, johon kuuluu siis muitakin kuin te 2, mutta tuttuun tapaan laitetaan tämä podcasti minuutin pitchillä käyntiin, niin Mahtavaa. kuulemma Nuutti vedät, niin Mennään tällä, yes. NYT nyt. Call Company AI on kaikista ihmismäisin AI-asiakaspalveluagentti, joka mullistaa tavan, jolla palvelualan yritykset hoitaa asiakaskommunikaatio. Fyysiset palvelualan yritykset hukkuu tällä hetkellä puheluihin ja pyyntöihin, joihin ei kerätä vastaamaan, jonka takia nämä hävii tuhansia euroa joka ikinen kuukausi. Ja sitten kun niihin vastataan, se on pois niiltä asiakkaat, jotka on siellä paikan päällä. Me rakennetaan tätä yhdessä newyorkilaisen 2 Michelin tähden ravintoloitsijan kanssa, joten luonnollisesti me keskitytään tällä hetkellä ravintoloihin ja Voice AI-teknologiaan. Jo tällä hetkellä meidän AI-puhelinagentti hoitaa Suomessa ja New Yorkissa tuhansia puheluita, tekee satoja pöytävarauksia, tuoden yli 15x roin meidän asiakkaille. Me ollaan lähdetty globaaliksi päivästä 0. Meidän päämarkkina tulee olemaan Jenkeissä ja me haetaan tällä hetkellä 1 miljoonan pre-seediä meidän tuotekehityksen loppuviemiseen, kunnollisen GTM:n tekemiseen, jolla saadaan 2500 ensimmäistä asiakasta. Se oli minuutti. Se meni aika hilkulle. Noniin, se oli juurikin siihen minuuttiin. Mahtavaa. Hei, mistä teillä tuli toi idea, että lähdette just tätä ongelmaa taklaa? Tämä tuli varmaan silleen niin kuin yhdessä, kun mehän ei tunnettu esimerkiksi Nuutin kanssa vähän reilu vuosi sitten vielä ollenkaan. Eli me tavattiin yhteisen tutun kautta. Mä soitin tutulle, että hei, mulla olisi tämmöinen idea, että mä haluaisin ratkaista tekoäly Voice AI:lla asiakaspalvelua jollain tavalla. Samaan aikaan turns out, että nämä jätkät Helsingissä oli alkanut rakentaa jo vastaavan tyylistä juttua vähän samaan aikaan, ja tämä meidän yhteinen tuttu osasi niin kuin yhdistää meidät. Eli me vähän niin kuin molemmat saatiin viime vuoden loppupuolella, ei viime vuoden, kuin 2024 vuoden loppupuolella, samaan aikaan se sama visio, että hei, lähdetään tekemään asiakaspalveluun jotain Voice AI:lla, koska siis se, mitä se on hoidettu tällä hetkellä, niin on aivan järkyttävän huonoa. Jos sä katsot minkä tahansa ison yrityksen asiakaspalvelun, niin en tiedä löydätkö yhtäkään, jolla on hyvä asiakaspalvelu tällä hetkellä, vaan jokainen puhelimen välityksellä toimii aika lailla silleen, että sulla on IVR, soita sinne ja sitten sä kuuntelet sitä paina 1, paina 2 jargonia jonkun aikaa ja kukaan ei ikin palaa sulle. Niin meillä oli vähän niin kuin toi sama visio yhdessä alusta asti ja me vaan päätettiin yhdistää voimat ja lähdetään tekemään. Ehkä tätä ongelmaa, niin siinä on hauska tarina itse asiassa tämän taustalla, että me katsottiin niin kuin mahdollisuuksia tässä Voice AI-puolella ja nähtiin tämä niin kuin tosi kiinnostavana paikkana ja semmoisena isona haasteena myös niin kuin teknisesti, mutta sitten kun lähdettiin miettimään, että mitä ongelmaa, niin kuin, että missä nisessä olisi hyvä lähteä toimia ja lähteä niin kuin liikenteeseen ja rakentaa tätä hommaa, niin etittiin kaiken näköisiä eri toimialoja ja mietittiin niin kuin eri use caseja ja sitten pitkän työpäivän jälkeen niin oltiin varaamassa pöytää ja soitettiin ravintolaa ja yllätys, ravintolassa ei kukaan vastannut meille puhelimeen ja sitten siinä niin kuin lamppu niin sanotusti syttyi, oltiin silleen, että no et voisiko tämä olla semmoinen, niin kuin, että onkohan niin kuin muilla tämä sama ongelma ja sitten ruvettiin niin kuin sukeltaa pinna alle, avattiin konepeltiin ja huomattiin, että että tämä on aika todella iso ongelma niin kuin ympäri maailmaa ja niin sitten kun lähdettiin sitä dataa tutkimaan ja tekemään sitä tutkimusta, niin huomattiin, että tässä on niin kuin ravintolat, missä on ihan super paljon rahaa tämän takia, että ne ei vastaa siihen puhelimeen ja se oli sitten aika semmoinen, niin kuin, siitä se idea lähti sitten niin kuin näille ravintoloille ensimmäisenä steppinä viemään eteenpäin ja kehittyä se niin kuin idea tämmöisen storin kautta. Kuinka iso se ongelma on? Joo, otetaan tässä vaikka Jenkkien dataa tähän keskusteluun, kun Jenkkeihin ollaan matkalla ja menossa, niin Jenkeissä edelleen ihmisistä, jotka tekee pöytävarauksia, niin 60% tykkää soittaa ravintolaan varmistaakseen erinäköisiä asioita, että onko siellä se mun lempipöytä ja niin pääsikö mä ikkunapaikalle ja jne, mitä nyt niin tekee
tekeekään, niin 60% ihmisistä tykkää soitella ravintolaan, ja missä se ongelma tulee on se, että keskiarvollisesti ravintolat missaa 43% kaikista sisään tulevista puheluista, ja tämä tarkoittaa sitten per lokaatio, per vuosi $300,000 menetystä ravintoloille Jenkeissä. Ja siitä kun lähtee laskemaan, että paljonko tämmöisiä niin kuin pöytävarauksellisia ravintoloita Jenkeissäkin on, niin ongelma on aika kohtalaisen iso. Olette sitten laskenut tuon oletuksella, että jos puhelimeen ei vastata, niin tämä ihminen ei sitten ollenkaan varaa sitä pöytää, koska kyllähän sitten monesti on toinenkin vaihtoehto varata se pöytä jonkun tämmöisen nettityökalun kautta. Totta kai. Ja siinä data taisi olla, että oliko peräti 80 vai 90%. 87 muistaakseni on oikein. Joo, no siihen väliin, niin ihmisistä, jotka ei saa vastausta, niin etsii saman tien seuraavan paikan ja soittaa sinne ja varaa sieltä. Eli niin jos ei siihen puhelimeen vastata, niin ne etsii sen naapurirafla ja menee sinne. Sun pitää miettiä, että millä mindsetillä se soittaja soittaa, kun se soittaa. Sehän soittaa perjantai-iltana silleen, että mä haluan syödä nyt. Ja jos sulle ei vastata, niin et sä lähde laittaa sähköpostia tai muutakaan. Joo, siellä on se mahdollisuus esimerkiksi tehdä jonkun widgetin kautta netistä se, mutta se oli siellä se on siellä koko ajan. Jotkut asiakkaat preferoi soittamista ja sitten ne haluaa soittamaan tehdä sen pöytävarauksen. Vanhat ihmiset on monesti tällaisia, mutta esimerkiksi mäkin on tällainen. Mä en ikinä käytä sitä widgettiä, mikä on netissä, vaan mä aina soitan. Ja sitten jos sulla ei vastata, niin sä soitat vaan seuraavaan paikkaan, koska sä haluat syödä nyt. Sä haluat päästä nyt johonkin, sillä ei ole niin väliä, että pääseekö se just siihen paikkaan, kun sä voit mennä siihen, mikä on sen tien toisella puolella, mikä on vähän vastaavan tyylinen ravintola. Okei, välillä saattaa tulla myös sellaisia asiakkaita, jotka haluaa just siihen tiettyyn ravintolaan. Ne sit jaksaa soittaa uudestaankin, mutta toi on tosi pieni vähemmistö niistä soitoista, ketkä tekee tota. Olette sitten päässyt vielä validoimaan tätä ikään kuin ravintolatasolla, että olette sitten keskustellut ravintoloiden kanssa? Ollaan, ja sitä on käytössä aika monessa paikassa kyllä myös. Sieltä on myös hyvää dataa. Meillä on esimerkiksi yksi hyvä asiakas tuossa Helsingin keskustassa, joka pahimpana päivänä niin missaa yli 90 puhelua, tai missasi ennen kuin ne otti tuon meidän jutun käyttöön. Jep, että meillä on tällä hetkellä 20 maksavaa asiakasta, kenen kanssa tämä ollaan niin kuin kehitetty ja viety niin kuin täydelliseksi just ravintoloille, joka on tosiaan niin kuin meidän ensimmäinen steppi ja ensimmäinen niin kuin valtaus niin sanotusti. Ja se, mikä on aika poikkeuksellista, on se, että jokainen asiakas, kenen kanssa me ollaan tehty töitä tällä hetkellä ja kenelle tämä on laitettu käyttöön, niin on ollut tyytyväisiä siihen, että mitä ollaan niin kuin kysytty ja mitattu, niin 9,5 niin kuin, tyytyväisyys kautta 10 niin kuin asiakkaista, että yksikään ei ole meiltä lähtenyt, kuka on meille asiakkaaksi tullut, joka kertoo siitä, että tämä oikeasti on aika iso kipukohta ollut niille, jotka tämän on ottanut Suomessa ja ulkomailla käyttöön. Joo, toi on ihan hyvä lisäys. Journey on tason 0 tällä hetkellä. Mulla oli tuohon, niin kun sä kysyit niistä puheluiden merkityksestä, mulla oli siihen yksi lisäys vielä, mitä mä ajattelin, kun sä kysyit tästä validoinnista. Niin nimenomaan esimerkiksi nyt suomalaisten asiakkaiden kautta niin on tullut tosi mielenkiintoista dataa, varsinkin siitä, mikä kertoo sitten vielä lisää tästä, että miten arvokas se puhelu oikeasti sen ravintolalle on. Eli samassa ravintolassa, ja tämä on poikkeuksetta kaikilla, samassa ravintolassa se varauskoko, mikä tulee, jos se tulee netistä widgetin kautta, niin se on keskimäärin 2,5 henkilöä. Ja se sama varaus, mikä tulee, tai siis siihen samaan ravintolaan tuleva varaus, joka tulee puhelimen välityksellä, on keskimäärin 3 kertaa suurempi, eli 7,5 henkilöä. Se puhelimen välityksellä tulevat varaukset on keskimäärin paljon suurempia, eli rahakkaampia siihen ravintolalle. Sieltä tulee ryhmävarauksia ja sitten sieltä tulee isompia seurueita, ja ne yleensä haluaa kysyä siinä samalla jotain. Niin senkin takia, niin niihin on äärimmäisen tärkeää vastata. Jos mietit, että sä missaat yhden puhelun, keskimäärin ihminen käyttää vaikka 50 € siihen ravintolaan, jos on 8 hengen varaus keskimäärin, niin yksi puhelu oli 400 € fyrkkaa menetetty, yksi puhelu. Niin sä voit nyt miettiä, että jos tämä ravintola missaa 90 puhelua päivässä, että paljon ne hävii oikeasti siihen fyrkkaan. Ei niistä 90 on pöytävarauspuheluita. On siellä varmasti paljon muutakin seassa, mutta kyllä siellä aika monta pöytävaraustakin on niistä 90 puhelusta. Niin se on niin kuin tuhansia, kymmeniä tuhansia päivässä, mitä se on menettänyt se yksi paikka. Se niin ihan naurattava luku. Niin toi on kyllä ihan loogista, jos miettii siis, että varmaan kun on isompi seura liikenteessä,
niin haluaa lähtökohtaisesti varmistaa ikään kuin ihmisen kanssa sen, että onko tämä nyt mahdollista tuoda näin iso porukka tänne syömään. Kyllä. Ja sitten ravintoloilla on tähän myös olemassa rajoitteita. Eli jokaisessa pöytävaraussoftassa niillä on aina raja siihen, että miten paljon ne pystyy ottaa niitä. Tai niin kuin miten ison seurueen sä pystyt tekemään netissä. Sä et pysty tekemään 90% ravintoloita yli 8 hengen varausta nettiwidgetin kautta. Ja tuohon vielä niin kuin tuohon validointiin liittyen, että tämähän ei ole pitänyt ainoastaan validoida niin kuin näiden yritysasiakkaiden eli ravintoloiden kanssa, vaan myöskin sitten kuluttajien puolelta, että mikä on ollut niin kuin kuluttajan reaktio ja se on niin kuin jopa yllättänyt, että mä olin niin kuin valmistautunut siihen, että vielä ihmiset ei ole niin valmiita puhumaan tekoälyn kanssa, mutta koska me ollaan saatu viilattua se meidän agentti oikeasti silleen, että se hoitaa sen tehtävän hyvin, se kuulostaa niin kuin ihmiseltä, sen kanssa on mukava puhua, niin lähtökohtaisesti jokainen ravintola, joka tän on ottanut käyttöön ihan todella isoksi yllätykseksi, on sanonut, että he on saanut tosi hyvää palautetta heidän asiakkaalta, että just Niko ja tämä Johnny, meidän teki, jotka kävi moni osaaja kävi kuvaamassa testimonialin ton yhden asiakkaan kanssa ja hän sanoi, että, siellä, että hänellä oli yksikin jäänyt mieleen tosi syvästi, että joku vanhempi ihminen, niin hän puhui siitä meidän tekoälystä kuin jostain vanhasta tutusta, että hoiti asian perhana hyvin ja ei mitään ongelmia ja tälleen. Että se on myös yllättänyt, että se oikeasti tuo niille ravintoloille iso etu, niin se, että myöskin ne kuluttajat on ottanut, että ne ei ole nähnyt sitä sellaisena, että perhana tämä ravintola nyt yrittää säästää rahaa ja on lyönyt jonkun AI:n tänne, vaan se on ollut niin kuin enemmänkin semmoinen, että okei, että aika hyvä hoitaa asian, mitä pitää, ei mitään ongelmaa, positiivinen juttu, niin se on ollut myös tosi kiva huomata tässä noiden meidän asiakkaiden ja heidän asiakkaiden kanssa. Teillä on nyt 20 asiakasta, niin millainen tiimi teillä on ollut rakentamassa tähän asti, että te olette päässyt tähän pisteeseen ja miten se tiimi on kehittynyt siitä päivästä 0 tähän päivään? No tässä on, niin mä voin ottaa tästä kopin, niin kuin, tässä on vähän pitempi story, eli tarinaan alku lähtee siitä, että me perustettiin tämmöinen firma kuin One Second AI meidän yhden founderin eli Matias Myrbergin kanssa, joka on tässä Call Companyssa myös mukana, niin perustettiin tämä One Secondi. Ja me oltiin oikeastaan ensimmäisiä tekijöitä Suomessa, jotka lähti rakentamaan tekoälyagentteja. Me oikeastaan rakennettiin tekoälyagentteja, tämmöisiä custom-agentteja yrityksille jo ennen kuin tekoälyagentti oli niin kuin termi. Ja sieltä oikeastaan sitten on lähtenyt tämä meidän osaaminen näihin tekoälyagenttien rakentamiseen ja ylipäätänsä tähän niin kuin oppien ottamiseen, AI-skeneen ja me katsottiin tosi paljon, että missä voisi olla niitä mahdollisuuksia, että alusta lähtien me haluttiin tehdä, niin kuin mennä tuotebisnekseen ja semmoiseen, minkä voi skaalata globaalisti, mutta me ei haluttu lähteä sinne ennen kuin meillä on niin kuin kivenkova keissi. Ja tosiaan sitten tässä niin kuin One Secondin tiimin kanssa, niin se perustettiin 2023 ja sitten ruvettiin miettimään tätä Voice AI-puolta asiakaspalveluagenttia ja siinä kohtaa sitten Niko tuli matkaan ja nytten niin meillä tiimiin kuuluu minä. Mun backgroundi on niin kuin vahvasti myynnistä. Niko kanssa myynnistä voi antaa oma intro. Sitten meillä on Matias Myrberg, joka on markkinoinnin todella kova osaaja. Sitten meillä on Esa-Petri Tirkkonen, joka on meidän CTO, full stack AI-insinööri. Varmistaa, että arkkitehtuuri ja tietoturva ja tämmöiset on viimeisen päälle mintissä. Sitten meillä on John Rautomaa, joka on hullu moniosaaja, leading AI-insinööri, joka pitää huolen, että asiakkailla on kaikki kunnossa, agentit rullaa ja tuotekehitystä vie eteenpäin ja kaikki tästä tiimistä lukuun ottamatta Nikoni on otettu tuolta One Second AI:sta, jonka kanssa me ollaan näitä tekoälyagentteja sitten rakennettu. Ja kuka on viimeisin ihminen, joka on tullut tähän tiimiin? No Niko taitaa olla, mutta siinäkin ollaan aika pitkään oltu, että puolitoista vuotta. Jotain myyjiä, jolla meillä on pari myyjää, kaveria ja sitten tietty advisoreita on muutama. Mä en tiedä.
laskeksä heitä nyt tiimin jäseniksi, kyllä Voidaan mä ainakin niistäkin. laskisin. Niin Ketä nämä myyjäkaverit on, kuuluuko ne firmaan vai onko nämä jotain freelancereita? he on toiminut niin kuin yrittäjinä. Joo, kyllä, mutta siis kuuluu firmaan kyllä, mutta on niin kuin, niin, Joo. yrittäjinä. Ja mikä nykyisin on tämä One Second AI ja Call Companyn suhde, onko nämä sama Oy? Ei ole, eli Call Company on ihan oma entiteettinsä ja meillä niin kuin 100% kaistasta ja effortista menee Call Companyn rakentamiseen ja viemiseen maailmalle. Että on ihan erilliset yhtiöt ja eri advisorit ja näin poispäin, että tätä Call Companyaa niin sanotusti viedään maailmalle täydellä teholla. Kumpi näistä firmoista nyt on kehittänyt sitten sen teidän tuotteen, eli tämän puhelinasiakas Se on ihan Call Companyn kehittämä, mutta siinä on ollut, niin kuin, me ollaan siirretty sieltä One Secondilta tiimiä sitten tähän Call Companyin. Omistaako Call Company täysin sen teknologian? Joo, kyllä. Selvä. Miten, jos te mietitte teidän tiimiä, ja varmaan nyt toimarille tämä vastaus, niin millainen olisi seuraava rekry, mitä te tarvitte? No mä sanon, että seuraava rekry, mitä ollaan tässä pohdittu, niin olisi vielä enemmän semmoinen kaveri, jolla on niin kuin puhtaasti skaalautuvan SaaSin teknologiapuolen rakentamisesta kokemusta. Et meillä on aika lailla kaikki muut osa-alueet on katettu tiimin sisällä, mutta semmoinen niin kuin tiettyjen periaatteiden ja arkkitehtuurillisten asioiden rakentaminen, niin semmoinen, joka on rakentanut semmoisen SaaSin joskus, jossa on ollut huimasti käyttäjiä, niin tällainen rekry olisi sinne tekkipuolelle niin tarvittavissa. Sitten voitaisiin mennä vähän teidän tämmöiseen viikoittaisiin operaatioihin. Joo. Niko, mikä on tärkein asia, mitä sä opit teidän firmassa kuluneen viikon aikana? Mitä mä opin? Mä opin jatkuvasti meidän tuotteesta asiakkaalta tosi paljon. Siitä, koska mä oon tekemisissä sekä meidän asiakkaiden kanssa hyvin paljon, että sitten meidän devipuolen kanssa. Eli esimerkiksi Johnny, ketä Nuutti mainitsi äsken, ketä sit se niin kuin lead deva ja ketä oikeasti tekee niitä asioita siellä. Niin, mä oon vähän niin kuin heidän välissä koko ajan ja yritän selvittää, että mitä meidän asiakkaat haluaa, mistä ominaisuuksista ne tykkää, mitä ne tarvitsisi siellä, mitä tällä hetkellä ei vielä ole, että mihin suuntaan me niin kuin kehitetään tätä juttua ensinnäkään. Niin mä yritän olla vähän niin kuin tollasena juttuna siinä välissä. Ja sitä kautta opin äärimmäisen paljon jatkuvasti siitä, että mitä ne haluaa ja mitä ne ei halua ja mitä meidän kannattaisi ehkä tehdä ja mitä meidän ainakaan ei kannata tehdä. Tuleeko mieleen jotain oivallusta, vaikka nyt ei olisi just kuluneelta viikolta, niin mikä on viimeisin semmoinen ahaa-oivallus? No tämä on ehkä yksi. Mä ajattelin jossain kohtaa, että koska me pystymme tekemään kahdenlaisia, tai me ollaan tehty kahdenlaisia asennuksia toistaiseksi. Me ollaan tehty sekä sellaisia, että AI vastaa asiakkaan kaikkiin puheluihin ensimmäisenä, ja sitten tarpeen tullen ohjaa puhelun ihmiselle, jos on tarvittavaa. Ja sitten me ollaan tehty sellaisia, että ihminen vastaa niihin ekana, ja AI hoitaa vaan ne, mitkä jää vastaamatta. Ja tämä jälkimmäinen kategoria on semmoinen, mitä mä en alun perin ainakaan ajatellut, että jengi haluaisi hirveästi, mutta turns out, että ravintolat haluaa semmoistakin jonkun verran, koska niillä on se oma prosessinsa ja ne tykkää tehdä asiaa tietyllä tavalla. Ne tykkää jutella ihmisten kanssa, eikä se on ihan fine. Mutta silti niiltä tulee paljon niitä vastaamattomia puheluita. Niin moni on tykännyt myös siitä, että mä oon käynyt asentaa sinne sellaisen sydämin, joka vastaa käytännössä niihin puheluihin, mihin he ei vastaa ensimmäisen 20 sekunnin aikana. Ja sitten se hoitaa sieltä nimenomaan noita varauksia, mitkä tällä hetkellä muuten menis ohi. Ja toi oli ehkä semmoinen juttu, mitä mä en ainakaan osannut olettaa aikaisemmin, mutta nyt itse asiassa tällä viikolla, nyt kun kysyit, niin tällä viikolla nimenomaan. Oliko se oletus sitten, että ravintolat ei, kun ne tuommoisen tuotteen saa, niin ne ei sitten ollenkaan jaksaisi siihen puhelimeen vastaan, että ne vielä ulkoistaisi kaiken? No se oli ehkä mun semmoinen alkuperäinen oletus, joo, että ravintolat haluaisi vaan sitä.
Jotkut haluaa sitä, ja se on myös hyvä ratkaisu, mutta jotkut haluaa myös tällaisen toisenlaisen. Niin me ollaan nyt tehty vähän molempia ja testataan, että kumpi toimii paremmin ja millaisia tuloksia niistä saadaan. Että tuleeko siitä parempia tuloksia, jos se on siellä koko ajan, vai tuleeko siitä parempia tuloksia, jos se vastaa vaan niihin ylimääräisiin, tai niihin puheluihin, mihin ne ei ehdi vastaan. Missä ajassa nämä teidän 20 ekaa asiakasta on tullut ja onko ne tullut tasaisesti vai onko se ollut joku semmoinen, että yksi tuttu sattui omistaa 20 ravintolaa ja se lähti kokeilemaan ja sitten sen jälkeen ollaan poljettu paikallaan? Ei, ne on tullut parin kuukauden aikana. Jokainen taitaa olla itse asiassa yksittäinen toistaiseksi. Eli Suomessa on paljon ketjuja, jotka omistaa monta ravintolaa, mutta nämä taitaa olla jokainen jo yksittäisiä. Musta tuntuu, että kellään ei ole 2 paikkaa nyt noista 20. Joo, siis monella on yli 2 paikkaa niin kuin samassa ravintolassa, mutta ne on ottanut niin kuin yhden nyt testiin niin kuin yhteen paikkaan. Että kaikki on yksittäisiä paikkoja. Ja me ollaan ihan haluttukin nyt pitää se sellaisena pienenä alkuun sen takia, koska siellä on ollut paljon virheitä, mitä on pitänyt tehdä ja paljon asioita, mitä on opittu kantapään kautta, niin se on parempi ehkä tehdä niistä nyt tällaisella kompaktilla porukalla ja tuote on mintissä ja lähteä sitten siinä kohtaa skaalaamaan kuin niin, että lyödään se eka joka paikkaa ja sitten ihmetellään, kun kaikki churnaa. Niin kuin mainittu, churn on tällä hetkellä 0%, niin se on ehkä myös jollain tavalla osoittautunut oikeaksi strategiaksi, että ollaan lähdetty kompaktilla porukalla ja yritetään oikeasti heidän kanssa tehdä siitä hyvä. Se on kuitenkin se, millä se long game sitten voitetaan. Tämä on varmaan jonkun verran nopeus pikajuoksuu tämä AI nyt tähän alkuvaiheeseen, mutta kyllä se long game sitten voittaa kuitenkin sellainen peluri, joka tekee oikeasti hyvää teknologiaa, mikä toimii. Niin kyllä me tähdätään heti alusta, että me ollaan se. Churn, eli jos termi ei ole tuttu kuuntelemaan, niin asiakaspoistuma, eikö näin? Joo, kyllä. Kuinka paljon nämä ravintolat on tähän mennessä ollut sit valmiit maksaa tällaisesta tuotteesta teille? Joo, meillä on tällä hetkellä niin kuin lisenssihinta, eli niin 200 euroa kuukaudessa, niin sillä saat homman käyttöön ja siihen kuuluu 250 puheluminuuttia. Ja jos menee yli sen, niin se on sitten 30 senttiä per puhuttu minuutti. Eli tämmöisellä hinnoittelulla hyvin simppeli, selkeä ymmärtää ja jos katsotaan maailmalla toimijoita, niin aika lailla tuolla ne hinnat pyörii tuossa niin 100 ja tonnin välissä, mitä nämä ratkaisut niin kuin maailmalla maksaa. Et meillä on aika semmoinen kohtuullinen hinta ja se on tuntunut, ei ole kyllä kovin monella jäänyt hinnasta kiinni niin sanotusti muuta kuin ihan jollain todella pienellä toimijolla. Ja sitten meillä on myös niille tämmöinen niin kuin lite-plääni, mikä on 50 euroa sit kuukaudessa ja tähän ei sitten kuulu näitä integraatioita, eli tähän 200 plääniin kuuluu integraatio siihen sun olemassa olevaan pöytävarausjärjestelmään, jolla tämä agentti pystyy tekemään niitä varauksia suoraan sinne järjestelmään, kun sitten tämä lite-plääni, joka maksaa 50 euroa, niin siinä ei ole sitten tätä integraatiota, että jos joku haluaa tehdä pöytävarauksen, niin se lähettää sitten tekstiviestin asiakkaalle, missä on tämä pöytävarauslinkki, mistä voi sitten manuaalisesti painaa se pöytävarauksen. Ja toi on ehkä semmoinen niin kuin sisäänheitto tavallaan tuote toi 50 ja noita 200, niin kuin, se on se, mitä me niin kuin myydään niin sanotusti. Kuinka paljon teillä tällä hetkellä maksaa se, että yksi uusi ravintola liittyy tähän teidän palvelun käyttäjäksi? Meidän CAC on tällä hetkellä aika lailla semmoinen 400 euroa ja se tulee kyllä huomattavasti tippumaan tuossa, kun lähdetään hommaa viemään enemmän eteenpäin ja saadaan vähän nimeä ja partnershippeja ja tämmöisiä, mutta niin kuin, tavallaan se cost of acquisition, niin se on 400, eli 2 kuukaudessa käytännössä tai 3. Vähän 2,7 niin, 2,7 kuukautta niin maksaa itsensä takaisin tällä hetkellä, mikä on niin kuin aika kohtuullinen kuitenkin tässä ihan alkumetreillä ollaan, niin se kyllä tulee optimoitua ja tulee huomattavasti alaspäin siitä. Mikä tällä hetkellä sitten, kun katsotte tätä alkuvuotta ja mietitte teidän ihan viikko- tai sitten kuukausitason kasvua tässä myynnissä, niin millaista on ollut edelliset viikot ja miltä se nyt näyttää seuraavat viikot? Joo, no tuossa niin kuin Niko mainitsi, niin viimeisen 2 kuukauden aikana ollaan näiden niin sanotusti ensimmäisten asiakkaiden kanssa tehty paljon hommia, viimeistelty tuote,
nyt meillä on vielä semmoinen niin kuin yksi kilke niin sanotusti, mikä meidän pitää valmistaa siihen meidän tuotteeseen, eli tällä hetkellä se vie vähän sen manuaalista efforttia meiltä niin kuin asentaa nämä agentit. Ei vie paljon, mutta kuitenkin sen verran, että me ei pystytä lähteä sitä vielä skaalaamaan, niin kuin onboardaamaan esimerkiksi 100 asiakkaita päivässä, niin meidän pitää tämä viimeistellä, se onkin niin kuin kirsikka kakun päälle siihen meidän tuotteeseen, että saadaan se semmoiseksi self-onboarding, että ihmiset pystyy ostamaan sen suoraan meidän nettisivuilta ja itse asentaa sen itselleen 2 minuutissa automaattisesti käyttöön ja näin poispäin, niin se vie sitten sen niin kuin skaalauksen eri levelille, mutta tällä hetkellä niin toi myynti, niin semmoinen niin kuin 5 asiakasta ollut nyt viikossa, mitä tästä, että mä veikkaisin, että me saadaan 30 asiakasta nyt seuraavan 30 päivän aikana ja 2 kuukauden aikajaksolla, niin uskon, että on ensimmäiset 200 asiakasta ja sitten jos katsotaan niin kuin, loppuvuoden tavoitteita, niin tarkoitus olisi ja tavoite olisi, että vuoden loppuun mennessä olisi ensimmäiset 2000 asiakasta saatuna. Että sillä tavalla se niin kuin lähtee kehittyä se myynti. Ja eli teillä olisi parin kuukauden päästä niin 200 kertaa 200, eli tarkoitus on hittaa 40 tonnia MRR kuukauden lopussa. Joo. Jep. Onko nämä tällä hetkellä suomalaisia ravintoloita, jotka tähän liittyy, tähän teidän palveluun? Joo, suurimmaksi osaksi nyt on ollut suomalaisia ravintoloita. Heidän kanssaan on tietysti helppo suomalaisena ollut operoida, varsinkin tässä kehitysvaiheessa, niin se on ollut vähän niin kuin kommunikaation kannaltakin vähän mukavampaa operoida suomalaisten ravintolan kanssa, kun sitten esimerkiksi jos lähtisi suoraan vaikka ranskalaisten kanssa tai italialaisten kanssa vääntämään, niin siinä on vähän eri tone. Niin suomalaisia on suurin osa ja sitten meillä on tämä meidän lippulaiva asiakas siellä Brooklynissa, Manhattanilla, tämä 2 Michelin tähden ravintola Aska, joka on itse asiassa valittu Jenkkien 84. parhaaksi ravintolaksi koko Yhdysvalloissa, niin se on niin kuin meidän ensimmäinen jenkki-asiakas ja tämän Askan perustajasta Fredrikistä tuli myös meidän yksi foundereista ja ehkä advisoreista, advisor on parempi nimi, mutta vastaten kysymykseen, niin suurin osa on Suomesta, paitsi tämä Aska. Kertokaa vähän, miten saitte tuon Askan. Joo, siinäkin on hauska tarina, eli me ollaan nyt viime vähän backgroundia, niin jos kuuntelijat miettii, että ollaanko tässä nyt kovat on suunnitelmat lähteä jenkkeihin, mutta ollaanko siellä mitään tehty jotain niin sanotusti, niin me itse asiassa minä, Matias ja Niko ollaan tuossa syksyn tai viime vuoden lopun aikana tehty 2 reissua tonne New Yorkiin. Ja siellä meidän yksi advisoreista, Tero Kuittinen, on järjestänyt tämmöisiä Nordic AI Nightteja, mihin ollaan kutsu mukavasti saatu. Ja me ollaan sitten, niin kuin Tero meidät sinne kutsu, niin lähdettiin sen enempää miettimättä, että mennään ihmeessä, kun kutsu käy, niin jenkkeihin. Ja sitten oikeastaan niin siellä on ollut ei ole ollut mitään lomareissuja jenkkeihin Manhattaniin, vaan kertoo meidän mentaliteetista ja niin kuin, että miten me tehdään asioita ja ehkä sille todella epäsuomalaisesti, niin hauska tarina liittyen myös siihen, että miten saatiin se Aska, mutta eka reissu syyskuussa ländattiin New Yorkiin. Mietittiin, että no niin, että nyt käytetään kaikki aika hyödyksi täällä Manhattanilla, että koitetaan tehdä kauppaa ja käytiin viemässä kamat meidän advisorille, joka asuu Manhattanilla, toinen advisor, joka on Jyrki Rehumäki, ja lähdettiin siitä suoraan Manhattanin kaduille tekemään kylmä myyntiä ovelta ovelle, painettiin siellä pitkin katuja ja pitchaamassa heti ekana päivänä ja näistä sitten niin saatiin pari semmoista, jotka tämän Open Table Partnershipin
avauduttua, niin tulee meidän asiakkaaksi, mutta yksi näistä sitten sen reissun saaleista oli tämä Aska ja tämä Fredrik syttyi todella paljon tästä ideasta ja kysyi, että voiko hän niin kuin päästä isommin mukaan tähän, että näkee ihan huiman potentiaalia ja on niin kuin monta vuotta odottanut jotain tämmöistä ratkaisua omaan ravintolaansa ja on ollut ihan pähkinöissä tästä ja kautta niin saatiin, että ihan puhdasta ovelta ovelle myyntiä painettiin Jenkeissä ja sitä kautta sitten erinäköisten linkkien ja muiden kautta niin saatiin sitten toi Askakin sieltä käännettyä meillä asiakkaaksi. Joo, toi kuulostaa hienolta ja osoittaa kyllä tiettyä luonnetta, jos tulee ihan ovelta ovellekin tavalla kauppaa. Mehän käytiin siinä jälkimmäisellä reissulla myös, siitä varmaan joku videokin olemassa, niin me käytiin ostaa FedExistä sellainen 2 pahvilaatikkoa, teipattiin ne yhteen, tehtiin niistä vähän niin kuin standi. Sitten me printattiin tällaisia niin kuin tabletin kokoisia valkoisia lappuja, missä lukee Call Company ja sitten meillä on semmoinen Raising Money-kyltti siinä ja me mentiin niin kuin siihen Billionaires Rowille, eli siitä Central Parkista 2 katua alaspäin. Siinä on semmoisia helvetin hienoja hotelleja ja sitten niitä jotain 200 millikämppiä. Niin me lämmettiin siihen se pahvilaatikko ja feissattiin päivä, yritettiin saada sijoitusta siinä. Se oli ehkä vähän enemmän tällainen niin kuin markkinointityyppinen juttu ideana, mutta mä ajattelin, että okei, mennään ihan läpällä, että saadaan anyway niin hyvää kontsaa, mitä voidaan hyödyntää ja parhaassa tapauksessa niin joku syttyy asenteesta ja on silleen, että hei, tuliko kukaan juttelemaan siinä? Kyllä me sieltä aika paljon sähköposteja ja kaikkia muita saatiin. Ja meillä on semmoinen flyeri, one-pageri, mitä me jaettiin ihmisille, ketkä näytti siltä, että niillä on fyrkkaa. Tungettiin sellaisten vanhoja setiä povitaskuihin niitä. Se oli hauskaa, siis niinku pieni semmoinen niinku backstory, että mulla ja Nikolla on siinä mielessä vähän samanlainen, niin kuin, että ollaan tuolta standimyynnistä ja puhelinmyynnistä lähdetty niin kuin uraamme vääntämään, niin sitten oli tommoinen niin kuin hauska tolle, että nyt on oma startup ja homma lähtee ja edelleen ollaan tässä standimyynnissä. Et nyt se on vaan sitten, että haetaan 200 tonnin tikettiä Billionaires Rowlla Manhattanilla, kun aikaisemmin myytiin vähän 2 vuoden sähkösopimuksiin. Onko Yhdysvalloissa ratkaistu ongelmaa vielä mitenkään, mitä te nyt tuutte? Joo, siellä on kilpailijoita totta kai löytyy ja niin markkinaa ei varmaan olisikaan, jos yhtäkään kilpailijaa ei olisi. Että sanotaan, että semmoisia niinku tosissaan otettavia kilpailijoita on ehkä 5 kappaletta ja Jenkeissä niitä on niinku, 2 semmoista niinku, jotka on niinku saanut hommaa eteenpäin. Toinen niistä oli Y-kombinaattoris. Että löytyy kyllä kilpailijoita, mutta ongelma tuossa on tällä hetkellä niin kuin se, että mikä estää sen isomman skaalautuvuuden on se, että kilpailijat, niin jos sä haluat niin kuin hyvän tämmöisen agentin, niin siinä kestää niin kuin deliveraa se jonkun aikaa. Tai sitten on niitä, jotka tarjoaa semmoisen niin kuin tosi basic botin, joka ei sitten toimi oikein hyvin, niin sen sä saat silleen tosi nopea. Niin se, mihin me ollaan niin kuin keskitytty, on se, että me ollaan rakennettu siitä meidän infrasta semmoinen, että meillä on niin kuin agentteja, jotka rakentaa näitä agentteja, joka mahdollistaa sen, että ravintoloitsija voi niin kuin muutamalla klikillä, muutamassa minuutissa saada niin kuin täydellisesti kustomoidun valmiilla integraatioilla olevan AI-agentin itselleen käyttöön todella nopeasti. Niin tässä on se niin kuin yksi uniikki etu, mitä me ollaan kehitetty, mitä ei vielä ainakaan keneltäkään kilpailijalta maailmalta löydy. Ja täten kun tämä on niin kuin viimeistelty ja saadaan sieltä alkupäästä homma minttiin, niin pystytään oikeasti lähteä sitten niin kuin raivokkaasti tekemään markkinointia ja sama hakea asiakkaita sit sitä kautta, koska sitten sillä ei ole väliä, että me voidaan tosiaan onboardaa se 1000 tai 10 000 asiakasta päivässä ja kaikki toimii automaattisesti, niin se on aika iso etu, mitä kukaan ei ole vielä
maailmallakaan ratkaissut. Jenkeissä on pari sellaista isoa toimijaa, jotka tekee voice AIta ehkä vähän laajemmin ja ei niinkään keskity ravintoloihin. Että ravintolamarkkina, tämä oli yksi tosi iso yllätys itse asiassa meille, koska me aina Suomessa kelataan, että jenkit on 10 vuotta edellä ja varmasti onkin melkein kaikissa asioissa, mutta niin kuin, se ravintola voice AI-skene oli tosi koskematon, siis ihan olematon vielä. Ei sitä ollut vielä olemassa. Ei niillä ollut mitään hajua tällaisesta. Me löydettiin sen 2 viikon aikaa, kun me oltiin siellä, niin tasan 1 ravintola, jolla oli voice AI käytössä. Semmoinen receptionisti itsellä. Ja se oli tosi yllättävää. Mä ajattelin, että puolella paikoista olisi jo joku käytössä, mutta se oli ihan koskematonta. Tai ne ei ollut ikinä kuullutkaan vielä vastaavasti. Joo, se oli todella yllättävää, että kun lähdettiin niin kuin sitä ihan puhtaasti vaan ravintoloihin sisään ja kylmämyyntiä tekemään, niin tosiaan oltiin valmistauduttu siihen, että nämä niin kuin ainakin tietäisi, mikä tämä homma on. Mutta ei niin kuin, oikein kukaan ei edes tiennyt, että tällainen on niin kuin mahdollista tehdä. Ja siinä kyllä syttyi semmoinen drive, että ok, että nyt ollaan kyllä hyvää aikaa liikenteessä, että nyt pääsee ampua kyllä tyhjään maaliin, kun saa asiat kohdalleen ja homman täällä Jenkeissä auki. Että kun on koko ikänsä myynyt asioita, niin yleensä sä joudut vaihtamaan jotain parempaa tilalle ja argumentoimaan, että ota tämä, koska tämä on parempi kuin tämä sinun nykyinen olemassa oleva asia tai juttu. Niin tässä on silleen, että mikä tekee niin kuin tästä step 1, mikä on tämä Voice AI ravintoloille todella hyvän go-to-market niin kuin strategian on se, että sen ravintoloitsijan ei tarvitse vaihtaa mitään. Sen ei tarvitse vaihtaa yhtään mitään sen olemassa olevasta niin kuin stackista tai järjestelmästä. Ne voi pitää jopa sen olemassa olevan puhelinnumeronsa, mikä on niin siellä tällä hetkellä. Sitäkään ei tarvitse vaihtaa. Että niin se niin kuin myynnin näkökulmalta on ihan niin kuin mitä jo aikaisemmin itsellä tullut vastaan, että pääsee tuommoista tuotetta myymään, missä ei tarvitse vaihtaa mitään. Joo, kuulostaa vähän, itsekin käytettiin sitä termiä kilpajuoksu, että tosiaan tuossa on varmasti tulee semmoinen tilanne, että kuka tai mikä yritys onnistuu sitten nopeiten siinä asiakashankinnassa. Kyllä. Ja tuon takia, sori kun mä keskeytän, mutta tuon takia nimenomaan se, mitä Nuutti mainitsi aikaisemmin, meidän etu, että me pystytään niin kuin sekunneissa tekemään oikeasti personoitu botti jollekin yritykselle, niin tulee olla ihan sairaan iso etu nimenomaan tuossa skaalaamisessa, sit kun se menee tähän vaiheeseen, että nyt pitää oikeasti haalia kaikki erittäin nopeasti. Mutta tuossa tulee varmasti markkinoinnilla ole tosi suuri rooli ja se, että tavallaan mikä toimija saa käynnistettyä sen semmoisen puskradioefektin tai että suositusten kautta ravintolat alkaa itse niin kuin hakemaan jo sitä teidän palvelua. Kyllä. Ja ikään kuin, että ette joudu sitten nojaamaan niin kuin omiin myynnillisiin aktiviteetteihin tai tämmöiseen maksettuun mainontaan pelkästään, vaan että se kääntyy ikään kuin toisinpäin se virta. Jep. Erittäin asian ytimessä ja se, miten me ratkaistaan tämä ja millä me tullaan olemaan se voittava pelaaja, niin sanotusti ainakin toivon mukaan, niin niin täytyy hypettää Michelin ravintolaa ja Fredrikki, joka tosiaan advisorina on, eli niin hänen mukana oleminen on niin kuin ihan uskomaton niin jokeri meidän niin kuin tolle koko hommalle, koska ensinnäkin ravintoloille myyminen on niin kuin ehkä ylipäätänsä niin kuin tästä palvelua tai mikä nyt hospitality, mikä se on suomeksi, niin siinä alalla niin ehkä vaikeimpia niin kuin myydä. Ja sitten jos mietitään, että Michelin niin ravintolat, niin ne on niin kuin sit niin kuin ihan siellä kaikista vaikeimmassa päässä niin kuin saada myytyä niille yhtään mitään. Niin tavallaan se yksi meidän niin kuin, tekijä on se, että tämä Fredrik avaa meille ovet näihin Michelin ravintoloihin Jenkeissä hänen verkostonsa kautta, kun me saadaan nämä pari partnership-juttua näiden pöytävarausjärjestelmien kanssa auki, niin hän avaa niin kuin oman verkostonsa näihin muihin ravintola-alan supertähtiin Jenkeissä, jossa on niin kuin kaikki kovimmat ravintola-alan kokit ja tekijät ja tämmöiset, niin hän vie meidät niin kuin sinne ja tavallaan mitä me yritetään ainakin jollain tavalla saada aikaiseksi on tämmöinen niin kuin
olla se, ketä nämä ravintolamaailman supertähdet haluaa käyttää, jolloin se automaattisesti se kuva meistä on semmoinen, että okei, että jos nämä supertähdet käyttää tätä, mutta hinta on kuitenkin semmoinen, mikä on niin kuin jokaiselle, niin se rupeaa valua sieltä sitten näihin niin sanotusti myös tavallisempiin ravintoloihin. Että vähän sama efekti, että jos Ronaldo käyttää Nike-kenkiä, niin, niin kyllä ne junnut sitten, kun ne miettii, että mitkä futiskengät ne ostaa, niin ne haluaa ne Niken kengät tyyppisellä, että tuossa tulee olemaan meille todella iso hyöty, koska se niin kuin Michelin ja high-end ravintolakenttä varsinkin, niin se on niin kuin ihan koskematon, että siellä ei ole niin kuin kukaan saanut mitään aikaiseksi missään niin kuin AI-puolella sen kummemmin. Niin jos me päästään siellä niin kuin vaikuttaja olemaan se liidaava tekijä, niin mä uskon, että se tulee niin kuin meidän eduksi sitten. Oliko tämä Fredrik, niin milloin hän alkaa sitten tekemään tätä? Tai mikä nyt on sitten panttina, että ei ole tänään tee tätä? Joo, siinä on tämä, no sä voit sanoa tietysti, mä ollut tässä. Open Table-integraatio, se on hyvin yksinkertaista. Eli Jenkeissä on pari isoa pöytävaraussoftaa, isoa peluria, mihin sun pitää integroitua, jotta tämä tuote tietysti toimii. Me pystytään tekemään niitä lite-planeja sinne tällä hetkellä, mikä lähettää niitä linkkejä. Esimerkiksi Fredrikillekin on tämmöinen käytössä. Mutta jotta me saadaan se paras hyöty sieltä irti, niin meidän pitää pystyä tietysti integroitua siihen softaan, mitä se ravintola käyttää. Ja ne käyttää noita kahta, OpenTablea tai Resia. Ja se partnershippi meidän pitää saada avattua. Tällä hetkellä näyttää siltä, että se aukeaa Q3 tänä vuonna. Ja se on pullonkaulana siinä. Heti kun se aukeaa, niin sitten se avaa ovet noihin 60 000 ravintolaan, mitä esimerkiksi OpenTablella on. Kuinka paljon esimerkiksi OpenTable ottaa sitten teiltä välistä teidän katteita? Mä en tiedä, saadaanko me sanoa sitä, mutta niillä on fee siinä, jota ne ottaa kaikille partnereilta. Jep, mutta se on ihan kohtuullinen niin kuin siihen nähden, että minkälaisen niin kuin markkinapaikan se aukaisee sitten, että ei sinänsä niin kuin maailmanloppu, että hinta tulee pysyä niin kuin asiakkaalle kuitenkin samanen, profit margin pysyy aika lailla samoissa siinäkin, että se on se hinta, minkä joutuu maksaa, että saat on niin kuin maailman isoimman ravintola-alan järjestelmän integraation käyttöön. No millaista osaamista tai pääomaa tarvitte nyt tällä hetkellä sitten kasvun tueksi? No osaaminen, täytyy kyllä rehellisesti sanoa, että meillä on kyllä aika kova nippu kasassa, että en lähtisi ketään vaihtaa pois, että tuohon niin kuin vielä, niin kuin, että mitä tarvitaan, niin vielä tuon tästä niin kuin tiimistä sen verran, mistä mä tykkään tosi paljon, niin kuin varsinkin tässä nyt, jotka vie tätä hommaa key salesia eteenpäin, niin kuin minä, Niko ja Matias, niin kaikilla on niin kuin se sama mindsetti ja sama tausta tavallaan olla jokainen omassa lajissaan oltu Suomeen niin kuin huipputasolla urheilemassa ja sieltä se voittaja mindsetti löytynyt, niin tavallaan ehkä tuosta osaamispuolelta niin nippu on erittäin kova. Siinä aikaisemmin mainitsin sen, että ehkä siihen niin kuin SaaS-puolen tiettyihin juttuihin voisi olla se seuraava rekry tiedossa, myyjien tietysti lisäksi, mutta pääomaa, tosiaan ollaan sitä pre-seedia hakemassa, eli ihan puhtaasti riihikuivaa käteistä kuolleita presidenttejä vaatisi tämän kilpajuoksun voittaminen, ja meillä on niin kuin markkinointikoneisto valmiina launchattavaksi, saataisiin sillä vähän lisäresursseja tuonne tekkipuolelle vauhtia sinne, että saadaan viimeisteltyä tämä niin kuin onboardingi, automaattinen onboardingi, ja näillä eväillä niin päästä sitten tai tällä niin kuin ihan puhtaasti riihikuivalla käteisellä, niin saataisiin myös se jenkki-integraatiopartnerit rahalla ne saa saman tien auki, niin sanotaanko näin, että ihan puhtaasti resursseja. Kuinka paljon rahaa te tarvitte ja mihin tämä määrä perustuu? Joo, no siis me haetaan 1 miljoonaa pre-seedia tällä hetkellä,
ja mihin tämä määrä perustuu, niin me ollaan laskettu, että tällä 1 miljoonalla me saadaan meidän tuote viimeisteltyä ja ensimmäiset 2000 asiakasta Euroopasta ja Yhdysvalloista. Ja täällä saadaan sitoutettua tiimiin paremmin, saadaan markkinointiin ja myyntiin resursseja, jotta päästään oikeasti niin kuin tekemään sitä maksettua mainontaa, saada sitä sanaa leviämään ja sieltä sitten jokaisen asiakkaan, kuka closataan, niin saadaan kumuloitua referensseillä ja referral-jutuilla asiaa niin kuin eteenpäin, että se 1 miljoona perustuu siihen, että saadaan niin kuin sitoutettua tiimi täysin lisää vauhtia siihen tuotekehitykseen ja ensimmäiset 2000 asiakasta saadaan näillä resursseilla hankittua. Jos tässä nyt vaikka löytyisi 5 sijoittajan kopla, jotka laittaisivat sitä 1 miljoonan, niin kuinka paljon heille tulisi omistusta 1 miljoonalla teidän yhtiöstä? 15%, eli oliko 6,67 post-money valuaatiolla haetaan rahoitusta tällä hetkellä, eli mitä se nyt joku parempi matikassa, niin voi laskea, että mitä se 5 henkilölle nopeasti. No 5 henkilölle se on 3 pinnaa. Niin 3 pinnaa per naama, jos 5 henkilöä sen MIPA laittaa kasaan. Haatte sitten henkilösijoittajia vai sopiiko teidän firma esimerkiksi tämmöisellä venture capital-rahastolla? Molempien kanssa ollaan keskusteltu. Et nyt me ollaan tällä viikolla ja viime viikolla käyty tosi paljon VCDn kanssa palvereissa. Aika monen varmaan 5, 6, 7 kanssa keskustelut auki. Jep. Ja sitten meillä on muutaman enkelin kanssa myös, niin kun, ketä on tullut vähän silleen orgaanisesti kiinnostuneena, niin heidän kanssa keskustelut myös auki. Eli periaatteessa ollaan niin kuin avoimia molemmille. Jos joku sijoittaja on sanonut jo teille ei, tai sitten jos on tullut näissä keskusteluissa kritiikkiä tai kriittistä palautetta, niin mihin se on liittynyt? Hyvä kysymys. Se on, mitä ollaan paljon itse just mietitty, niin on siinä, että moni sijoittaja on ollut sitä mieltä, että ne ei näe tarpeeksi isoa mahdollisuutta siihen plus unicorniin tässä tällä meidän visiolla ja tuotteella. Ja nyt sellainen korjaus, että tämä palaute on tullut muutama kuukausi sitten, kun meillä on ollut eri visio. Jep, kyllä. Että ne oli niinku, tavallaan kun tuossa Slushissa käytiin, milloin se nyt oli marraskuussa, niin silloin tavallaan vähän niin kuin aloiteltiin tätä kevyesti, ruvettiin laittaa jalkaa oven väliin ja kuulostelemaan vähän, että mitä mieltä ne sijoittajat on, ja käytiin muutamia keskusteluja, niin sieltä otettiin niitä oppeja, katsottiin vähän mikä on niinku, yleinen konsensus, ja silloin tosiaan niin kuin, tosi moni oli super kiinnostuneita, mutta sitten siinä kohtaa, missä meidän visio siinä kohtaa oli, niin ne ei nähnyt tarpeeksi isoa mahdollisuutta, ja nyt me ollaan menty siitä huimasti eteenpäin ja todistettu niin sanotusti vääräksi ne, että niin kyllä tässä niin kuin potentiaali on iso, ja myöskin sitten niin kuin se meidän jatkopläni on se, että tämä niin kuin on tässä muutama otteeseen vähän silleen sivussa sanonut, niin nämä ravintolat ja tämä Voice AI on niin kuin meidän polulla se step one just näiden asioiden takia, kuten sen helpon markkinaanmenon takia, koska sen ei tarvitse vaihtaa mitään, pystytään vaan niin kuin liukuhihnalta muutama asian valmistuttua, niin liikuttaa tätä niille ravintoloitsijoille, ja seuraava step sitten tulee olemaan niin kuin tämmöinen multi-channel agenttinen asiakaspalvelija, ja siinä kohtaa lähdetään sitten avaamaan niitä toimialoja myös muillekin kuin ravintoloille. Mutta joo. Jos miettii noita ravintoloita, niin olette sitten laskenut jotain semmoista lukua, että esimerkiksi kuinka suuri osuus vaikka nyt näistä Yhdysvaltain ravintoloista teidän pitäisi saada asiakkaiksi, jotta teidän sit liikevaihto olisi vaikka sanotaan 100 miljoonaa. Tai olette sitten laskenut jotain tämmöisiä ikään kuin harjoituksia, että onko se edes realistista tuolla päästä miljardiarvoiseksi?
Siis ei, mehän ei tarvita kuin 2% markkinasta, niin me ollaan miljardifirma. Joo, kyllä. Että se, mikä tavallaan en kerännyt siihen vielä edes vastaamaan niihin sijoittajien, niin kuin, mitä mieltä me taas ollaan, on just se, että niin kuin Niko sanoi, niin 2% market share pelkästä jenkkimarkkinasta tekee meistä jo helposti yli unicornin. Että ei se mikään helppo se 2% market share ole saada, mutta se on kuitenkin ihan täysin realistinen, realistinen tavoite ja semmoinen, mikä on mahdollista saada. Eli kyllä tästä sitä unicornia rakennetaan ja niin sanotusti pelataan all in. Joo, onko tähän loppuun vielä nyt jotain semmoista, mitä te haluaisitte sanoa, mitä mä en ehkä älynyt kysyä, miettiä just, jos nyt joku kuuntelee tätä ja on semmoisen ajatuksen, että hitsi, että noi jätkät näyttää, että ne on saamassa jotain aikaa, niin mitä te haluaisitte sanoa tämmöiselle ihmiselle, joka ehkä pohtii sitten mahdollisesti jopa sijoittamista töihin? No mä sanoisin sen, että meillä on poikkeuksellinen tiimi. Tämä homma tulee lähteä lentoon hyvin nopeasti. Jos tässä kohtaa lähtee 6,5 millin valuaatiolla messiin, niin tekee ihan helvetin hyvän diilin. Eli siis, jos me saadaan tämän vuoden aikana se 2000 asiakasta täyteen, mitä me ennustetaan, niin ei tarvitse niin hirveän matikkanero olla, että hiffaa, että mikä tässä on tämä juttu. Tuolla maailman tällä hetkellä Voisai-firmoja, jotka on nostanut satoja miljoonia euroja jo rahaa, ketkä toimii vähän vastaavanlaisella kentällä. Toki tämä on kilpailu meille, mutta kertoo myös mun mielestä sijoittajalle siitä, että okei, tässä on niin aika paljon järkeä. Ei mene hirveän kauan, että tämä on miljardifirma, niin mä en löydä tällä hetkellä Suomesta parempaa tiimiä kuin mitä meillä on. Kyllä, mä oon samoilla kannoilla, että sellainen tiimi, jolla olisi niin osaaminen, että vaikka ollaan pieni tiimi, niin se, että on täysin poikkeuksellista, että me ollaan saatu näin kovaa eri osa-alueiden osaamista niputettua yhteen tähän tiimiin, että meillä on se tekkiosaaminen on niin kuin ihan maailman huippua. Meillä on näiden agenttien osalta, me ollaan oltu ensimmäisiä pelureita, jotka on niin kuin rakentanut näitä agentteja. Meillä on niin kuin myyntipuolen osaaminen on niin kuin ihan todella kovaa markkinointipuolelta, niin ihan Suomen huippua. Niin kun mä sanon, että kyllä tiimi on, että saattaa suunnitelma, visio saattaa vielä matkan varrella ehkä muuttuu, mutta siitä, mistä mä oon 100% varma, niin tällä tiimillä niin onnistumisen mahdollisuudet on kyllä niin isot kuin ne voi täällä Suomessa olla, että jos joku kuulija, katselija niin kuin innostuu, niin kehottaisin ottaa meihin suoraan vaan yhteyttä, että puhelimella saa aina kiinni tai sähköpostilla ja jos siellä on niitä sijoittajia ruudun toisen puolella, niin mennään kahville, lounaalle, mikä vaan ja tuu kysyä vielä tarkentavia kysymyksiä, jos niitä sattuu tulemaan, että ehkä siihen on hyvä jättää. Kyllä mä olisin sijoittajana kanssa aika nopea. Jep. Eli näistä VCistä, kenen kanssa me ollaan tällä viikolla jauhettu, niin niistä me saadaan otetaan joku ja sitten mahdollisesti jotain enkeleitä kanssa siihen mukaan, mutta ei tässä niin kuin helmikuut pidempään odotella, että kyllä mä olisin myös tosi nopea. Jes, hei, mä jään tosi mielenkiinnolla seuraamaan, että mihin asti Call Company voi päästä. Oikein paljon kiitoksia Nuutti ja Niko. Kiitos paljon, kiitos että saatiin tulla. Mahtavaa. Kiitos kuuntelijoille. Jos haluat kuulla lisää tämän päivän startupista ja saada ensimmäisenä tiedon, kun uusia jaksoja ilmestyy, liity sähköpostilistalle. Linkki löytyy tuosta alta. Ja jos sulla on oma startup ja tämä podcast herätti kiinnostuksen, niin voit ottaa muhun suoraan yhteyttä. Me kuullaan seuraavissa jaksoissa.